Tänään olisi kaasuvajeri irrotus ja mittaus. Tarvitsisi vähän pidempään. Täältä on jo tää irrotettu, että seuraavaksi lähdetään purkaa vähän enemmän. Täällä on tää ilmanputsari irrotus menossa. Ja sieltä se lähti irti. Tää kaasari irrotettuna, että seuraavaksi lähdetään irrottaa tää kaasuvajeri. Juu. Tässä on nyt vähän tätä kaasaria nyt avattuna, mutta ei ihan vielä vajeri pois lähde. Pian se lähtee. Siinä olisi niinku itsessään kaasuvajeri irti. Seuraavaksi lähdetään mittailemaan. Mutta kaasuvajeri mittailtu ja varmaan pistetään vielä vanha takaisin ennen kuin uusi tulee. Tää kaasari ja kaikki sen osat ja tää kaasuvajeri lahoitettuna, että ei nyt varmaan tässä videossa takaisin laiteta, mutta seuraavassa videossa tulee varmaan uuden laittoa tai raisun tai roksi jotain muuta korjailua. Se olisi sitten ensi video.